Halo, halo ja pam pam. Toivottavasti jengillä on ollut hyvä jouluaika. Olette saaneet viettää rauhassa ja kivan joulu. Kenen kanssa nyt sitä vietättekään? Mulla olikin tosi jees joulu. Pari kolme päivää ihan chilli, leffaa, hyvää ruokaa. Läheisten kanssa yhdessä olo. Se on tosi jees. I like it. Mennään suoraan tämän päivän videoon. Mä näytän teille Season 1 loadoutteja, mitä mä tällä hetkellä käytän. Ja let's get it. Mennään ensin RAM, diamantti, RAMIS, Monolithi, Suppressor, Rangeri, Commodore Forklift, Fishy Round Mag ja Holosite. Totta kai siinä on Holosite. Pam, pam, hole, pam, pam, sait! Ja secondary on diamantti, duali eli akimpoina. Se on dual wield, ei ole akimpo nimellä. Tää on tosi close to medium range loadoutti, jos tykkäät mennä aika lähelle puskee, niin tässä on sulle loadout. RAM on edelleen todella kova ase, se on todella kova TTK. Mun mielestä sitä on vähän aikaa mitenkään nerfattu, se on pysynyt tosi saman. Ja Stunni Semtexi, let's get it. Sitten on CAR, Mono, Singular, Tag Laser, Sniper Scope, F-Tag Sport Kombi. Ja sen kanssa on Black Opsista taas uusi ase, AK-74. U. Taitaa olla mulla väärin tuolla. AK-45U. What? Okei. Okay. Tää on... Mä jotenkin dikkaan tästä aseesta. Tää on kans aika medium range ase. Käy hyvin ton karrin kanssa. Ja kiva kokeilla uusia aseita. Kokeilkaa uusia aseita. Ei tarvitse jämähtää niihin vanhoihin. Se on hauskaa. Sitten tulee mielenkiintoisempaa siitä pelistä. Ja jos te olette semmoisessa tilanteessa pelissä, että otatte toisten aseita tai maasta luuttiaseita vaikka loppupeleissä, niin te osaatte vähän hallita sen aseen rekyyliin. Nyt tässä mulla on Groove Suppressori, Damage Range Suppressia, Task Force, tämä aika monessa aseessa, Damage, Range, Bullet Velocity, Underbarreli, Horizontal Recoil Controlli, tuosta tulee vähän, ja Fast Maggi, Passity, Max Startin ammot ja Reload Quicknessi. Sitten on Elastic Wrap, tämä muistaakseni on 53 tämä, mitä levuutta, että saa tämän. Tähän meni jonkun aika. Aim Down Sight, Flinch Resistance, Aim While Going Prone. Okei, mä oikein tein, mitä tätä tarkoittaa. Semmonen. Mä tykkään jotenkin tästä aseesta, siinä on hyvä fiilis. Sitten on Kilo Mäkki. Kilo on edelleen hyvä ase, vaikka se nerfattiin. Se on edelleen kiva pyssy. Ei ehkä niin pitkälle yllä biimaamaan. Mutta jos tykkää fiiliksestä, antaa mennä. Tässä on perus Mono, Singuard, VLK, Commodore, Sixten, Nordmax, kaikki tietää tämän. Sitten, wow, tää on sikakiva ase. Tää varmaan jossain vaiheessa nerfata, mutta... Tää on sikakiva ase. Sikakiva ase, Mac-kymppi. Pari eri settiä tästä Mac-kympistä, mutta tämän mä pelaan eniten. Agency Suppressori, Task Force, sit laseri. Mä dikkaan jotenkin laasista, että ei tarvii eimaa heti, voi ensin pistää laasella ja sit vasta eimaa. Sitten on Field Agent Grippi, Speed Grippi käykään, ja sitten on 53 Fast Magi. Tätä sen takia saa ammoi, pystyy ottaa parikin äijä tällä alas aika iisisti. Jees, sit nykyään AR, millä mä pelaan, niin on kyllä enemmän amaksi varmaan kuin kilo silti. Tässä on niin hyvä damage. Hieman vaikea rekyyli. Totutelkaa siihen. Kun sen oppii, niin tää on aika beameri taas. Siinä on perus mono, Zodiac, VLK, Ranger, Forklift. Ei kommandoa, vaan mieluummin Ranger. Tää tekee paremmin recoil kontrollia tähän aseeseen kuin kommando. Ja 45 round max, come on. Ja 45 round max, come on. Tässä on kaksi OP-asenta tällä hetkellä. DMR-14, siinä mulla on Agency Silencer, Titaniumi. Vaikka tässä lukee, että tää tekee fire rate, mutta tää tekee recoil kontrolli myös tää Titanium, mitä mä oon ainakin koitellut Blunderissa ja muuten playerissa seinään naputella. Koittakaa Titaniumi, vaihelkaa vähän näiden välillä, fiilistelkää kumpi on parempi, mutta mun mielestä tällä hetkellä tää Titanium on parempi. Barreli.
Fed Agent foregrippiä, voi käyttää speed grippiä, jos tuntuu, että mobility haluaa lisää kanssa. 40 round fast mäki ja Axial Arms 3. Tämä on se, mikä on Black Opsista tullut tämä scope. Ja tässä mä käytän, mä oon vähän vaihdellut, mä käytän tätä peruskouppia. Tai sitten, että tuli tämmönen punainen hauska. Tai tää on aika cleani scope. Ja siinä oikeastaan mun pää, loadoutit, 5 loadouttia. Sitten mulla on muutama fulli. Esim. Jos mä tipun, sanotaan, että lopussa loadoutille, niin mä saatan nappaa tän. Täällä on karri, fulli, karri, loadoutti, mono, singuard tai grazer. Ja sitten mulla on kronen optiikka, koska siinä ei tule klinttiä. Mulla on siellä T-Bose Recycle, jos Mac 10, tai attachment sit. Aikaisin Suppressor, Tax Force, Speed, Gribi. Hetkinen, miksi mä muuten oli tässä, ei pitäisi olla vielä oikein grippi. 53 round mag, ja sitten Rider Stock. Tää Rider Stock tekee aimwalking speedia, vähän paremmin sprint to fire speedia, mutta mun mielestä tää jotenkin tuo myös tää stokki semmoista vakautta tähän aseeseen, että mä katsoin, joko laseri tai stokki tässä loadoutissa, tää on niinku endgame loadoutti mulla, niin mä jotenkin digan tuosta Rider Stockista, se toi jotenkin vakamman siitä aseesta. Ja sit mulla on Grau Ghosti, missä on diamantti. Tää on kans endgame, jos mä tipun ihan loppuun ja haluan ottaa Ghosti, niin Grau. Grau on oikeastaan yksi ainuita aseita, mikä mun mielestä toimii niin kuin fully loadittina AR-aseista. Sit mulla on Mac Ghost, ihan vaan peliin Car Ghost, jos mä haluan vaihtaa snipun. Jos mulla on vaikka AR ja SMG ja mä haluan vaihtaakin snipun lopussa, niin mä nappaan sieltä Karrin tai Marksmanihan tää on. Sitten on vaan Vibing, tämmösiä levutusaseita, jos haluaa levuttaa uusia aseita. Jes, siinä on oikeastaan kaikki jo. Pistäkää kysymyksiä alle, viesti, jos haluatte tietää enemmän näistä. Ja kiva, kun olette messissä. Ja seuraavaan kertaan, hallo, pam, pam!